Mä oon Jonna, ensihoidon opettaja Kuopiossa Pelastusopistolla. Pääpaino minun opetuksessa on ensihoidon osuus siinä pelastajatutkinnossa ja sitten sen lisäksi on erilaisia lisä- ja täydennyskoulutuksia, mitä Pelastusopisto tarjoaa. Minun vastuualueella on yksittäisiä pienehköjä teoriaosioita. Sen lisäksi sitten nuo käytännön harjoitukset, eli meillä on tämmöisiä taitopaja-tyyppisiä päiviä, että opetellaan jotain tiettyä asiaa tekemään. Sitten on ihan harjoituksia, eli keikkaluontoisesti sekä täällä koululla että sitten tuolla harjoitusalueella. Tämä simulaatiotila on esimerkiksi yksi, missä pidetään hyvin paljon erilaisia harjoituksia. Täällä saadaan simuloitua se kodinomainen tilanne, eli meillä on täällä nukkeja käytössä, mihin saadaan sitten arvoja, jos jonkinlaisia, ja saadaan rakennettua semmoinen tila, missä pystytään sitten myös nauhoittamaan ja tehdä ihan tämmöinen simulaatiopedagogiikkaan liittyvä oppimiskeskustelu sit sen pohjalta, että mitä ollaan opittu ja mitä jäi mieleen. Harjoituspäivien ja opetuspäivien lisäksi niin itse olet niinku vastuussa siitä, miten työtä teet, milloin teet. Nautin siitä vapaudesta, mutta myös siitä vastuusta. Henkilökohtaisella tasolla mä ehkä ajattelen sen niin, että jos joku minun opettamista asioista tuottaa sen, että joku ihminen tuolla joskus pelastaa hengen, niin kyllähän se on ihan loistava tilanne. Parasta minun työssä on opiskelijat sekä työkaverit. Näkee sen asian, kun opiskelijat oppii, ja sitten erittäin hyvä työporukka siinä ympärillä, niin vielä kruunaa sen kaiken.